nimiprojektor tulee siitä, että tiennäyttäjän aura osoittaa eteenpäin. Eli se, jos rakentajilla ja myöskin manifestoijalla, se on enemmän tässä niin kuin ympärillä, manifestoijalla tosin se puskee myös poispäin, mutta ja just rakentajilla, manifestoijalla rakentajilla myös, niin se on enemmän semmoinen just perinteinen, jos sä kuvittelet auran, niin se hohkaa tässä ympärillä, se on hyvin magneetti, niin se vetää puoleensa, mutta tiennäyttäjä, se kun se on liikenteessä, se kohdistaa sen auransa eteenpäin, ja tällä tavoin se myös näkee sieluun, tai suoraan sieluun niin sanotusti, ei nyt ehkä just näin kaikki avaudu heti näin selkeästi, mutta sä hirveän helposti tiennäyttäjänä otat vastaan sitä informaatiota, ja tästä syystä sä hirveän helposti otat vähän kaiken siitä sun, jos sä astut huoneeseen, oli siellä ihmisiä tai ei, sä otat sen informaation itsestä tosi helposti, ja sulla ei oikeastaan mikään siinä sillä tavoin, kunnolla suojele, jos et saa siitä tietoinen, ja siksi on niin helppo imasta kaikkea ylimääräistä mukaan, kun se aura on niin tämmöinen eteenpäin osoittava ja semmoinen, että okei, nyt me mennään just tähän suuntaan, ja me halutaan oppia tietää tästä, me halutaan tietää kaikki tästä ihmisestä, joka meidän edessä just nyt on. Niin sen takia ehkä, jos sä vietät aikaa tiennäyttäjän kanssa, tai se on sulle uusi henkilö, se voi tuntua joskus tosi ehkä, että apua, miksi toi pitää noin kovaa katsekontaktia mun kanssa, tai miksi toi on noin jotenkin intensiivinen? Tämä voi tulla myös manifestiista tai fiilistä tai kenestä tahansa oikeastaan, mutta tiennäytteissä sä huomaat sen, että siinä on ehkä jotakin erilaista, vaan koska se aura on niin intensiivinen. Koska etenkin tämä on tiennäyttäjille tosi mieluisaa, kun he saa olla kahden kesken jonkun ihmisen kanssa, koska silloin siinä ei ole muita, huomio on täysin tässä hänessä, ja hän pystyy myös antaa sen huomion sille toiselle täysin. Tämä on esimerkiksi, jos sulla on tiennäyttäjän lapsi esimerkiksi, niin hänelle on niin kuin todella mieluisaa sille lapselle, että saadaan viettää vaikka vaan äidin kanssa aikaa, tai sitten välillä vaan isän kanssa aikaa, tai kuka ikinä se huoltaja onkaan hänellä, joka on siinä lähipiirissä, mutta että saa olla tämmöisiä niin kuin one-on-one tilanteita, koska se energia kohtaa näin. Ja välillä jopa tiennäyttäjälle ei ole ehkä sitä kapasiteettia ottaa, tai jos sitä pystyy eliminoimaan siitä ympäristöstä sitä ylimääräistä ärsykettä, niin se tekee tiennäyttäjälle tosi hyvää, koska hänet on suunniteltu vastaan ottamaan niin paljon sitä informaatiota siitä ympäristöstä. Ja tämä on omalla tapaa kompastuskifi, koska voi aiheuttaa loppuunpalamista tai muuten ylipäätään tämmöistä tiettyä herkkyyttä. Herkkyys ei mun mielestä ole suoraan sanottuna kompastuskivi tai missään nimessä negatiivinen asia, mutta se, että sä oot herkkä ympäristölle ja kaikille ja sä et itse tiedä sitä, niin se on negatiivista, koska sun täytyy, jos sä et tiedä sitä, niin sulla on lähes mahdotonta toimia sen sun oman energian kanssa hyvin ja sen takia sä saatat menettää sitä sun energiaa, se energia saattaa alkaa laahata, jos sä et tiedosta tätä ja tää voi just tiennäyttäjille olla hyvin helposti mahdollista, mutta on myös monia muita asioita siinä sun kehokartassa, jotka voi näyttää tämän tämmöisen ominaisuuden. Jos sulla on vaikka tosi paljon avoimuutta, valkoista tilaa siinä sun kehokartassa, olit sitten generaattori tai jotain muuta, niin myös tämä on semmoisia indikaatioita, jotka lisää aina sitä herkkyyttä ja tilaa ehdollistumiselle. Mutta tiennäyttäjä siis on täällä ohjaamassa muita, opettamassa muita, säätelemässä energiaa, eli tiennäyttäjä ei generoi sitä energiaa, vaan hän astuu tilaan, hän näkee myöskin ne oikotiet, mitä on manifestoijalla rakentajalla. Eli manifestoijalla rakentajalla on hyvä pieni kiire koko ajan, mutta se löytää myös ne oikotiet, mutta samaten löytää se tiennäyttäjä ne oikotiet, mutta hiukan eri tavalla. Se löytää, että okei, mikä on ehkä tehokkain tapa tehdä tämä näin, jotta me voidaan säästää iso osa meidän omasta energiasta, mutta saada silti tarpeeksi tästä. Ja manifestoiva rakentaja toimii vähän samalla tavalla, tai paljonkin samalla tavalla, mutta iso ero on siinä, että tiennäyttäjälle ei ole sitä omaa energiapuskuria tuolla sykkimässä sitä energiaa siihen ympäristöön, ja se tavoite voi olla eri. Kun manifestoiva rakentaja haluaa, että me saadaan tehokkaasti tehtyä asiat ja meille ei jää nyt aikaa semmoisille liirumlaarumeille siinä välissä, niin tiennäyttäjä näkee ne liirumlaarumit siellä välissä, mutta hän, koska tämä aura osoittaa eteenpäin, hän on jo imassut sen tiedon sisään, hän on käsitellyt, sisäistänyt sen, prosessoinut sen, mutta lokeroinut sen johonkin, että okei, tämä oli hyödyllinen, me ei tarvita tätä.
me voidaan siirtyä eteenpäin ja löytää tähän tämmöinen sujuvampi reitti. Kun taas manifestoiva rakentaja, se hyppää suoraan sen liirumlarvin yli ja ehkä palaa siihen myöhemmin, mutta se ei sinänsä prosessoi sitä siinä välissä. Eli tämä on ehkä tämmöinen energeettinen ero näissä kahdessa energiatyypissä, jotka kuitenkin toimii tietyllä tapaa samalla tapaa, kun mennään, haetaan niitä oikoteita, tehdään ehkä vähän vähemmän nopeammin. Manifestoivalla rakentajalla siihen on se teho, tiennäyttäjällä on siihen se prosessointikyky. Ja myöskin, koska tiennäyttäjän kuuluu saada olla täällä oppimassa, syventyä johonkin, mikä häntä todella kiinnostaa, nauttia siitä. Ja sitten ennen kaikkea on tämä strategia, eli kutsun odottaminen, joka voi tuntua monille tiennäyttäjille siltä, että okei, mitä ihmettä, tai sitten se voi tuntua siltä, että oho, helpotus, ihanaa. Koska sulle ei ole luontaista se, että sä puskisit väkisin koko ajan jonnekin, tai etsimällä etsisit jotakin, mihin reagoida, tai olla koko ajan vastaanottamassa jotakin, vaan se, että sä odotat sitä, että saat hyvän energeettisen kutsun. Se voi tosiaan olla myös just energeettinen. Sen ei tarvi olla kirje, joka putoaa postilaatikosta, että hei, tervetuloa tänne ja tänne, että sua tarvitaan täällä. Vaan se saa nimenomaan olla myös energeettinen kutsu. Ja monesti ne kutsut lähtee susta itsestä sisältä päin. Ja tosiaan tämä ei tarkoita, sun ei tarvitse koskaan odottaa kutsua sille, mikä sua kiinnostaa. Sä voit ehdottomasti aloittaa jotakin, vaikka sanotaan, että sä olet ihan superintohimoinen virkkaamisesta. Sä voit aloittaa siitä Instagram-tiliin tai jonkun muun sosiaalisen median, alkaa tekemään virkkausvideoita muille. Ja tämä pätee siis ihan joka ikiseen energiatyyppiin. Mutta siinä kohtaa, kun joku haluaa ostaa sulta vaikka sun palveluita, joku haluaa sun viisautta tai tietoa, niin siinä kohtaa tiennäyttäjän täytyy ymmärtää se, että se odottaminen on tärkeää, koska kun tiennäyttäjällä ei ole sitä sakraalikeskusta, niin sitä omaa energiaa, tai se on väärin sanoa, että ei ole, mä sanon sen jostain syystä nyt koko ajan, se, että se on avoin se keskus, onhan se siellä niin kuin mahdollisuus saada se keskus aktiiviseksi, mutta kun se on avoin, niin silloin sitä energiaa ei kerry samalla tavoin kuin jos se olisi aktiivinen, sitä ei generoida. Niin on tärkeää tiedostaa se oman energian määrä ja kuinka paljon sulla oikeasti on antaa muille itsestäsi, jotenka jos sä meet suunapäänä nyt avautumaan tästä vaikka virkkaamisesta muille, ja he ei yhtään ole nyt kiinnostunut siitä, vaikka sä tiedät, että nämä kaikki rakastaa käsillä tekemistä tai jotakin tämä seurue, mutta jos tämä ei ole se sun ryhmä, sun hetki loistaa, niin silloin todennäköisesti se tieto menee harakoille, ja ne ei kuule sitä, ne ei ymmärrä sitä, ja moni tiennäyttäjä voi just todennäköisesti samaistua tähän, että silloin se katkeruus lähtee, se oma epäminä on katkeruus, se lähtee nostaa päätään, ja se ei koskaan tunnu hyvältä, koska tiennäyttäjä haluaa olla valokeilassa, ei välttämättä aina konkreettisesti just estradilla, mutta se haluaa, että mä saan loistaa, mä haluan, koska mä tiedän asioita, mä haluan, että mä pääsen loistamaan ja niitä jakamaan, koska mä tiedän, että maailma olisi parempi paikka, jos kaikki opettelisi sen virkkaamisen näin tai noin, tai kutoisi näin tai noin. Mutta jos ei se hetki tai aika ja paikka ole oikea, niin se ei toimi, se energian vaihto. Ja silloin sä vaan kulutat sitä sun vähäistä energiaa. Ja tää turhauttaa, aiheuttaa katkeruutta. Mutta siellä sun omassa vaikka sometilillä sä voit jakaa tästä niin paljon kuin sä tykkäät, koska ne ihmiset kaikki, jotka on löytänyt sun luo, niin alkanut seuraa sua, niin ne on antanut sulle kutsun, että hei, kerro mulle kaikki tästä aiheesta. Mä oon täällä sitä varten. Ja tää voi periaatteessa sosiaalisessa mediassa, tää on hyvä esimerkki, voi näkyä myös muille energiatyypeille. Ihan vaikka myös rakentajat ja manifestoivat rakentajat, sä saat lisää seuraajia, koska sä generoit sitä sun omaa loistavaa energiaa. Ja tää tuntuu musta hyvältä. Ja mä nautin tästä. Ja ihmiset saa siitä lisää, niin silloin kun joku seuraa sua somessa, niin ne on silleen, hei, mä haluan olla osa tätä energiaa, mä saan myös tästä jotakin. Niin se on ehkä just rakentajille enemmän se, mitä siinä tapahtuu, kun sitten taas tiennäyttäjällä se, että joku alkaa seuraa sua, on silleen, että jes, kerro mulle kaikki tästä aiheesta, mistä sä tunnut selkeästi tietävän paljon. Ja sitä kautta tulee sen menestyksen tunne. Ja tälleen musta tuntuu, että sama sana menestys tavoitteena näin suomalaisen korvin voi tuntua joskus ehkä jopa ahdistavalta, koska suomalaisilla on ehkä semmoinen, tai itse ainakin olen kasvanut semmoisessa ympäristössä, jossa
vähän just vähätellään sitä osaamista, että no ei tämä nyt ollut mitään, ja, tai olet leiponut vaikka jonkun hyvän kakun kavereille juhliin, ja ne on se, että oli niin hyvä, että ei, että se oli ihan vaan joku perusresepti, ei mikään ihmeellinen. Just vähätellään paljon sitä omaa itseään, mikä mun mielestä tulee vähän meidän kulttuurista, niin sana menestys voi just ehkä vähän kauhistuttaa, että apua, tässä pitää nyt kauheasti menestyä, ja sitten mä voin olla onnellinen, niin se ei tarkoita sitä, vaan se tarkoittaa sitä, että se katkeruuden tunne on hävinnyt ja sulle tulee onnistumisen tunne. Ehkä tämä olisi parempi käännös jopa sille sanalle. Mutta sä tiedät, että mun on helppo olla. Mulla on riittävästi tätä energiaa. Mä oon ottanut tarpeeksi lepoa itselleni tämän kaiken ohella. Ja nyt mä koen, että mä oon saavuttanut jotakin ja musta tuntuu hyvältä. Ja sen ei tarvi olla se, että koko maailma näkee sen sun saavutuksen. Se voi olla ihan vaan hyvin sellainen sisäisesti helposti tunnistettava elementti. Tämä tuntuu tältä. Ja toi lepo tosiaan se on kaikille meille äärimmäisen tärkeää, mutta juurikin tiennäyttäjät, manifestoijat ja sitten kuvastajat, joihin mennään seuraavaksi, niin on just ehkä semmoinen, se työrytmi vaatii paljon taukoja. Eli sä pystyt tehokkaasti tekemään 2-3 tuntia jotakin asiaa, ole sen parissa hyvin tiiviisti, mutta sitten aika pian tulee ehkä tarve levätä. Ja mitä mä itse huomaan, että jos mä teen vaikka pitkän 8-tuntisen päivän, ehkä 12-tuntisenkin, mä oon niin ollut innoissani jostakin asiasta, ja se voi olla siis vaan, että mä oon vaikka opiskellut jotakin asiaa ihan siis äärettömiin kokonaisen päivän. Se ei välttämättä ole edes ollut niin sanotusti työtä, vaan enemmänkin asioiden vastaanottamista, sisäistämistä tai vaikka ihmisten seurassa olemista, niin mä todennäköisesti olen ihan loppu seuraavana päivänä, koska mä oon antanut kaikkeni sen yhden päivän aikana. Niin koska tämä todennäköisesti tapahtuu, tietenkin meillä on 3 erilaista tiennäyttäjää. Meillä on energiatiennäyttäjiä, meillä on mentaalitiennäyttäjiä ja sitten meillä on vielä klassinen tiennäyttäjä. Niin näillä on kaikilla hiukan eri tavoin toimii se, mikä siinä kehokartassa on. Ja niin riippuu myös vähän siitä, miten se oma energia siellä menee, mutta tämä perussääntö sille, että sitä energiaa täytyy säädellä myös omassa tekemisessään, koska sitä ei muuten riitä tarpeeksi, ja sit sä helposti väsyt ihan liikaa, jos et saa kuunnella sitä, että tarvit myös lepoa. Ja tämä on myös sama kuvastajalle, jolle tosiaan mennään, johon tosiaan mennään seuraavaksi. Tiennäyttäjät sisäistää asioita nopeasti ja on tosiaan ohjaamassa täällä muita. Ja tämä ei tarvi, sen verran mä haluan vielä sanoa, niin kun mennään eteenpäin, että sun ei tarvi olla ohjaamassa täällä muita just koko ajan, joka päivä. Sun ei tarvi olla toteuttamassa sun tarkoitusta joka päivä. Tämä on varmaan pätee oikeasti kaikille myös, mutta etenkin just tiennäyttäjille, että siinä kuuluu olla semmoisia pidempiäkin taukoja, kun mitään ei ehkä tapahdu. Ja sä vaan odotat sitä, että mitä seuraavaksi tavallaan. Mutta sä oot sinut sen asian kanssa, että sun ei tarvi olla koko ajan tekemässä jotakin. Kun sitten taas tästä työrytmistä, kun puhutaan, niin rakentajat, manifestoivat rakentajat, niin he kykenevät tekemään sieltä 9:00 sinne 7:00 sen päivän. Heillä riittää siihen energia, ja he todennäköisesti ei ole väsähtäneitä sitten seuraavana päivänä, samalla kuin tiennäyttäjä. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että sun kuuluu olla semmoinen yksi työjuhta vaan, joka tekee näitä tunteja tunnin jälkeen sinne kalenteriin kiinni. Vaan sunkin pitää kuunnella sitä, että milloin mä tarvin sitä lepoa, milloin, mutta on hyvin mahdollista, että sä pystyt ja kykenet tekemään sen pitkän päivän, etenkin jos teet jotakin, mistä nautit, mutta lepo on ehdottomasti kaikille tärkeää, ja tämä liittyy nyt vähän siihen loppuun palaamisen vaaraan, mistä mainitsin aikaisemmin. Ja tiennäytteillä mun mielestä heitä kuvastaa ilman elementti, koska he tavallaan pystyy mukautumaan vähän mihin vaan, he näkee kaiken, he on hyvin, pystyy olemaan, he on kevyitä olentoja, joiden ei kuulu kantaa harteillaan koko maailmaa, ja vaikka se joskus siltä tuntuu, hyvin semmoinen antaa tuulen viedä vähän sinne, minne mut kutsutaan, olisi sisäinen kutsu tai jonkun muun kutsu,